Moro. Nyt minä ja Eetu pelaan ohjaimella ja Eetu pelaa Netflixillä. Tai siis... Ja me vaihdetaan. Joo, me vaihdetaan. Ja mä oon tosiaan tää... Mä oon tosiaan tää, joka rakentaa ylöspäin. Mä äsken pelattiin, niin mä tein pitkän torni. Mun kaveri tiputti mut, niin mä löysin tällaisen. Ja sit se seivasi niinku itse jollakin ihan ihme tavalla. Mä en ymmärrä, miten se on mahdollista. Sama. Ja tilatkaa kanavaa ja pistäkää tykkäystä videolle. Joo. Mä nyt teen pienen kämpän. Miksi mä teen toisen crafting tableen? Ei mulla se oo crafting tableen. Tämähän on siis mun kone ja mun huone. Vähän parkoa. Oota. Mä tein muuten toisen crafting tablen, kun mä en esimerkiksi mä olin näin tyhmä. Nyt mulla meni kaikki puut tohon, mutta ihan sama. Nyt mun pitää tehdä se pikki ja hakata toi rauta tosta. Mä yritän nyt mennä jonnekin etsiä mun kaveria. Sä et edes tiedä missä mä oon. Niin, mutta jos haluu, niin me voidaan spawnata toisten luvuksi. Joo, mutta mä en ehkä... Mä haluan nyt ainakin saada ton raudan tosta kerta, kun mä sain nyt melkein ton raudan tosta. Okay. Ai niin, mä tarvin sen puupikin, että mä saan tota mukulakiveä tosta vähän edes. Mä tarvin 3 mukula. Miksi mä olen näin tyhmä pelaa? Tai niinku huono. Okay. Noin. Tänne tulee muuten yö. Jes, nää on mukulakiveä, eli 3 mukulakiveä. Aurinkoille. Oota, joo, itse asiassa mä tuun tuota vedestä aika pois. Joo. Mä pistän semmoset koko ajan on päivä. Joo. Mut mun pitää kyllä pistää se tuolla sun, koska sä oot nyt se johtaja tässä. Meidän vierhe on Creeper. Joka on mun iskän tekemä. Mun pitäis nyt... Älä nyt. Oota, sään vaihtelu pois. Aina päivä, noin. Nyt on koko ajan päivä. Toi sun puhelin varmaan vähän liikahti, kun sä teit näin. Kappeli, noin. Poppy playtime. No niin, tosta yhdestä nyt loppu virta. Pystytkö sä pelaa? Oho, mä siirrin tätä... Oho. Nyt näkyy. Mistä mä oon saanut tänne? En mä tiedä. Mä en kyllä tiedä. Mä vähän sit voin niinku parkkurta, että mä otan tätä muita. Siis mä oon ihan pihalla koko pelistä tällä hetkellä. Löysiks mä ne mukulakivet? Sain, onneksi. Sitten mä hakee sen rautapalikan. Nyt jos siinä on yksi, mä oon tehnyt kauhean vaivan siihen, mä oon saanut ja nyt se kivi. Miekka, missä ne mun mukulakivet on? Aina tuolla. Ui vitsi. Mä ehkä vähän rakein, otan lisää. Oota, mä tarkistan, että se näkyy hyvin. Mä oon ehkä vähän surkea, kun mä en oo pelannut pitkään aikaa Minecraftia, mutta... Meillä myös kohta tulee jossain vaiheessa Fortnite-video. Joo. Mutta... Ei vielä. Ei se on vielä. Työn alla. Se on työn alla, joo. Mä saan 1 rautaharkon tehtyä. Paljon sanotte tossa. Tässä oli vain 1. Mä tein ihan kauhean vaivan, että mä saan tän 1 rautaharkon. Joo, meillä on vähän huijauksia, mutta ei se varmaan haittaa. Tärkeintä on kuitenkin se, että me soditaan. Mä näen nyt mainaa. Älkää muuten ikinä tehkö näin. Mutta tää on nyt sota- ja hätätilanne. No ei tää kyllä mikään hätätilanne, mutta älkää ikinä tehkö näin, jos pelaatte Minecraftia. Ja jos ette tykkää Minecraftista, niin meille tulee kyllä vähän muitakin videoita.
Pistäkää vaan kommenttiin, mitä haluaisitte. Joo. Toisaalta tää ei nyt ihan ole semmonen hyvä laatu toi kuva. Tässä näkyy vähän huonetta, mutta se ei varmaan kauheasti haittaa. Kyllä te kuitenkin näette edes vähän tätä meidän peliä. Tai kyllä ne näkee. Kyllä ne näkee, kyllä te näette. Jotenkin. Niin. Mutta mullahan ei ole YouTube-kanavaa, mutta Mun kaveri. niin sulla on. Niin. Kuinkahan paljon tää muuten saa tykkäyksiä? Sitä ei vielä tiedä, mutta jos te tykkäätte, niin sitten sen tietää. Ja sit mä teen enemmän näitä videoita. Joo. Tää on toisaalta vähän kanssa riski, että me tehdään, mutta niin. Pitäisikö sun tehdä joskus live silleen meidän kanssa? Mulla ei ole vielä 50 tilaajaa, mulla on 20. Ai sitten kun sä saat 50 tilaajaa, niin sit sä saat tehtyä live. Niin. Niin sit sä pystyt tekemään live. Niin. Mitä tää nyt? Noin. Toivottavasti nämä palikat riittää, että me pääsemme tonne ylös asti. Kyllä nää ei riitä. Nää ei riitä. Please sano, että nää riittää. Please sano, että nää riittää. Ei riitä ihan. Jumala huono. Mennä. Mä nyt haen jotain kiveä vaikka. Jes, mulla on täällä tätä. Turhaa. Noin. Mulla meni muuten vielä siinä, kun mä pelasin Fortnite, kun me pelattiin eka Fortnitea, niin mulla meni pikkasen moti siihen. Mä melkein rikoin mun ohjaimen, mutta siinä se ei onneksi mennyt rikki. Me ollaan tosi vähän huijattu tässä, mutta niin mä taisin kertoa sen. Kerran. No tää video kuitenkin kestää jonkun aikaa. Niin. Senhän näkee siitä, kuinka kauan se kestää. Niin. Mutta eihän kaikki edes tykkää näistä videoista. Ei Jotkut tykkääkään. tykkää. Jotkut tykkää. Paljonko mä tein pikakseja? 1 vaan. Joo. Mun piti tehdä sitä, paitsi mun ei pitänyt tehdä pikakseja, vaan mun piti tehdä... Mä pystyisin tekemään kilven, mutta mä en halua. Mitä ihmettä, mä yritän. Mä spavnaan Eetu kohta sun luokse. Aletaanko me sit haittaa? Varmaan. Ja nyt mun pitää pistää tää tänne ja toi rauta taas tonne. Elikkä me aletaan kohta vaihtaa, kun tää tyyppi spawnaa mun viereen. Mä yritän taas sitä yhtä seiviä. Mä menen korkealle. Sit mä tipun väärään suuntaan. Mä olin niinku aivan varma, että mä kuolisin. Siis aivan. Loppuks mulla muuten... Mulla taas loppuu puu, eli mun pitää lähteä tonne mettään hakemaan lisää puuta. Mitä ihmettä. Tää mukaan. Tai mä voin niinku... Ei kun mullahan on tässä puuta koko ajan. Joo, ei mitään sittenkään. Ja sitten miekka siitä. Mä niinku olin vähän korkeammalla vielä. Mä olin niinku näin korkealla. Pistä nyt vielä korkeammaksi, kun sulla on vielä vähän edes aikaa. Miksi mä muuten teen tän, jos sä haluut, että mä teen tän? Hetkinen. Mähän pystyisin nyt itekin seivata, jos mä osaan. Ei. Onko sulla rautaa ja tehdä se? On. Ei! Jäi. Jumala. Jäi. Meillä mentiin vaan. Mä unoin mistä mentiin kyykkyyn. Mutta onneksi mulla on kaikki mun kanat. Niin. Missä on mun torni? Nimittäin. Mun piti muuten vieläkin pistää tänne masuun ne hiilet, vaikka mä en oo varmaan. No. Mä oon tehnyt koko ajan tehnyt kaikkea muuta, paitsi tehnyt sitä, mitä mun on pitänyt koko ajan tehdä. Oikein. Ei vitsi.
Eetu, katsotaanko tää video? Mun on kyllä pakko katsoa tää video sitten joskus mun koneelta. Kun mä menen käymään äidillä tai jossain. Sitten nähdään minkälainen video me ollaan tehty. Onko se hyvä vai huono? Mä pistän ainakin tilauksen sille. Eikö siis tykkäyksen? Ehkä mä kohta rupeen spawnaa sun luokse. Mä spawnaan ihan kohta sun luokse. Eli kun mun pitää äkkiä tehdä se torni, että katsotaan. Me ihan heti. Ei! Hyvä. Mä en kuullut tosta. En mä sillä muuten voikaan varmaan kuullut. Onks mulla muuten... Edelleen on mulla edelleen ne sukat. Tai kengät, mitkä ne nyt ikinä onkaan. Mulla on ihan kohta menossa nää rikki, mut mulla on noin kengät. Nyt, mistä meni kyykkyeni? Siitä... Mä en muista enää. Siikkelistä, kun painaa pohjassa. No niin, nyt lähtee. Sitten kun sä synnyt tänne, ja kuitenkin lyöt, niin mä tipun tohon. Veteen varmaan. Mutta jos te saatte, kommenteissa vois laittaa, te voisitte laittaa vähän kommenteissa ja semmoisissa, mikä tämän maailman nimeksi tulisi. Koska me varmaan tehdään tästä lisääkin videoita. Sitten kun ehditään. Mut siis... Ylihuomenna alkaa koulu. Niin, se on ärsyttävää. Mm. Mutta... Nyt kuuluu vähän pelottavia ääniä tosta koneesta, mutta... Mitä mun nyt piti tehdä? Mulla on varmaan kaikki. Alkaa spawnaa tänne. Mä spannaan ihan sekunnin päästä. Mun pitää olla tässä, että nousee. Mut sä löit mua siinä, niin mä silloin. Mun pitää saada tämä. Ei se tippu alas, mä käyn hakessa. Siis ette usko mikä se oli. Mun kaveri löi tästä, se kuoli itse. Sit mä en tiedä, että se semmoseen kuolajuttuun. Noniin. Hello. Ei. Yes! Come on. No, vaihdetaanko vai ei? Ei vaihdeta. Vaihdetaan. Ok, sä saat mun rautamiekan. Mutta mä oon käyttänyt vaivaa tän rautamiekan suhteen, joten ota siitä ja vaihdetaan. Nyt mä pelaan tuolla. Miksi sä pistit tän kappun tähän? En mä tiedä. Mut nyt kuitenkin mä pelaan tällä näppiksellä ja hiirellä. Joo. Mutta mä otan ite nyt tässä vähän ite nyt tätä kamaa, koska Joo. mä oon ehkä... Mut Venä, mun pitää nyt harjoitella sitä juttua. Oliks se ollut koko ajan toi F11? Ei kun, arvaa mitä, mä saan F11. Venä. Mä saan F11 tän niinku jutut pois, että mä voin niinku tälleen pelaa. F2, F3, F4, F5, F5, F7, F8. Elikkäs mä tarvin siis F5. F1 saa nää pois. Mä oon edelleenkin kauhean himoa, että millä mä saan ton yhden jutun pois. F12. Oho, mä painoin just. Mitä? Nyt kävi kyllä jotakin. Mennään. No. Kiva. Mulla loppu siitä ohjaamista muuten virta. Noniin. Vähän äsken kävi Joo, äsken kävi ihmeitä. Mitä vitsiä? Toi näyttää niinku ihan... Niin mä olin tollasessa tornissa, mikä tuolla nyt on. Mennään kun mä pääsen tänne ylös. Sä et varmaan edes pääse sinne. Ai jos sanoo. Näin. Mä tuun kohta hakee sun, mut vähän voisin päästä sinne paikkaan, missä mä olin äskenkin. Näin.
Mä lensin tuolta korkealta, silloin kun me ei vielä aloitettu, niin tällaiseen. Ja mun kaveri kuoli. Mä vaan näin. Viu. Joo, mä en tiedä kauanko tää kestää. Lopetetaan se muuten kohta. No tehdäänkö se Fortti-video kuitenkin tänään? Vai milloin? Ei kun pistetään suoraan tästä Fortnite. Ei, tehdään oma video sille. Okay. Ei vielä mitään sitä. Okay. Heti kun mä oon tapettua tai saat tapettua muut, niin sitten. Mitä? En mä tiedä. Mä löysin taas sen paikan, missä mä jästin. Varmaan. En mä varma vielä. Mä pompin täällä eteenpäin. Täällä on tää. Mä ehkä saatan tietää moro pikkupossu. Mä äkkiä tuun nopealla tyylillä sinne. Ui jumma, MH-betoni se on. MH-betoni. Meidän kumpikin iskä on töissä MH-betonilla. Ei oo. Sun iskä tekee semmosia lattiajuttuja, koska se on se on HB. Betoni. Se ei oo MH, vaan se on HB. Siellä tehdään niinku semmosia lattiajuttuja, mut mun iskä on MH-betonilla tuossa Toivokassa töissä. Hetkinen, kun mä kerron muuten meidän sijainninkin ja muuten, mitä näissä videoissa ei saisi kauheasti kertoa omien talojen sijainteja. Mutta ei. Tämähän menee ympäri maailmaa tää video. Niin. No kerros mä nyt sen. Et kerro. Okei, en kerro. Vitsi multa loppuu. Tai nopeus. Ei kyllä kauhean moni tiedä tätä kylää. Kauhean moni ei edes tiedä. Mut annaks mä vinkin? Alukirjaimen. Okei. T. Sillä se alkaa. Mm. Se meidän tämä kylä. Nyt mä kerroin muuten sen, että tää on kylä, mutta... No siinä oli nyt 2 vinkkiä, mistä te ehkä saatatte tietää. Ja jos te jäät kommentteihin sitten se vastaus, mitä te luulette. Mä en tiedä miksi mä spämmin täällä, mutta... Sitten kun jompikumpi meistä on kuollut, itse sä kuolet muuten nyt. Mä en vieläkään osaa pistää sitä. Mistä sen pisti sen jutun? Ei lopeteta heti sitten, käykö? Mä heitin mun rautani kanssa. Mut kun mä en osaa spawnata sun luokse. Sitä paitsi mä en varmaan edes pysty. Nyt mä varmaan pystyn. Jatka. Ei vitsi, mä tipuin nyt veteen. Mä lähden kuitenkin nyt hakee sua. Voinko mä spawnauttaa Eetu sut meidän luokse? Mutta se ei tapahtunut heti. Eikä tapa. Sä saatat vaikka tapaa mut. En mä tapaa sua heti. Mun pitää ottaa tätä rakaa. Raksaa. Vähän niinku. Vielä 5. Okei. Noin. Mä muuten Eetu siinä alussa kerroin sun nimeä ja muuten äskenkin kerroin sun nimen. Niin. Oliko nyt siinä kauheasti järkeä? No on, mutta sähän kerroit sunkin nimen Niin ennen. muuten. Mut mun lempinimi on Eme, mutta mun oikea nimi ei Ville. Ja mä pelaan tällä hetkellä tällä tietokoneella. Ja meidän kone. Mä en edes tiedä, mä menin johonkin ihan ihme paikkaan. Ok, emme spawnata mut tänne. Sinne missä mä oon. Mutta ei heti. Ei heti. 10 sekkaa aika, että pääsee. 1. Ai. Sitten kun sä oot tämän tietokonetyypin spawnauttanut tänne. Mutta älä sit heti lyö. Et nyt pistä näin korkee. No niin, nyt riittää. Oota. Ollaan tässä vähän. Pitäisikö meidän nyt lopettaa, kun mun iskä tuli? Noin. Joo, mun iskä tuli. No, me tehdään se... No, me ehkä lopetetaan nyt, mutta mä vaan tapaan nopeasti tää äijä. Mitä vitsiä? Sä spawnasit mun luokse. Ai niin, nyt sä otit sen
kone, anna tänne se. Haluanko mä teen tämä? Teet mulle rautamiekka. Mä oon harjoitellut parkouraa, mä en ole surkea. Tänne sieltä. Oi. Sä voitit mut. Jäi. Noniin. No, tykätkää ja tilatkaa ja Tykkääkää ja tilatkaa. tykätkää ja tilatkaa ja